Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch. Nah, fuck that. Ja täällä on Boiled Dog. Mä just sain todella genius idean, että jatketaan, niin koska mun naapurit koko ajan pelaa musaa aika kovaa, niin, ja kuten sanoin, niin kuin toisessa osassa tai kolmannessa, niin mä sanoin, että hei, mä teen nämä videot mun kaapissa, koska se on hyvin, täältä ei kuulu hirveästi ääntä. Sitten niin kuin noi naapurit, niin ne kuuluu täältä, niin, mä ainakin kuulen, niin mä sain idean ottaa niinku mun sängyn patjan, laittaa sen mun kaapin niinku seiniin ja sit niinku sit kukaan ei kuulis mua. Okei, viimeksi me tehtiin peli nimeltä Nisfaction. A magazine wrote an article about Nisfaction. That should somewhat increase our sales. Okei, paljon faneja meillä on. 170. Se on ihan hyvin. Niinku kolmanneksi vuodeksi. Excuse me, I'd like to increase the sound of our ringtone's job. Could I have your permission to try? Paljon pointseja. Joo, vaikka Gameson on mun homie, mutta Noob on mun homie. A brother from another mother. Okei, me ollaan tekemässä kontraktia, koska me just näköjään tehtiin toi Nisfaction. Joten me saatiin se 27. Mä sanon jotakin. Te näette, kun mä paussaan, koska tuolla ylhäällä mun surkea naama ja mä voin niinku tehdä tälleen, kuten näette. Ja sitten tiedätte, milloin mä paussaan. Nisfaction first week sales have come in 4,000. Mä veikkaan, että se on jossakin 20 tai 15. 9! Se on aika hyvin. Siis tosi hyvin. Yes, top 10. Nice. Me saadaan hyvin rahaa. Yes, me saatiin company sales record. Mun piti sanoa, että mä latasin Kairosoftin taas toisen pelin. Sen nimi on Ninja Village, jossa niinku sä oot vaan joku ninja-tyyppi, joka tekee sun oman kylän ja valloittaa toisia kyliä ja silleen. This faction has sold over 10k units. Se on aika hyvin. Mut jos te kuulette ton background-äänen, joku rockmusaa, mä en edes tiedä, niin sorry sitten, ne on mun naapurit. Hello. Mut niinku en mä voi syyttää niitä, koska mun isoveli Tung, ei sitä varmaan kiinnosta muutenkaan. Ette edes tiedä, miltä se näyttää. Niin. Kuitenkin, niin mun isoveli, sekin pelaa musaa, laittaa musaa aika kovaa. Niin. I'm a traveling salesman. Can I interest you in any? Tää Fun Boost tulee olemaan hyvin tärkeä meille tulevaisuudessa, joten tämä, yes, Fun Boost. Creativity Boost, Graphics Boost. Se tärkein juuri nyt on se Fun Boost. Tulevaisuudessa me tulevaisuudessa me yritetään saada näitä career change manualita, mutta ei juuri nyt, koska tulevaisuudessa jossain niinku 15 vuonna niin me tehdään meidän oma pelikonsoli ja siihen me tarvitaan sellainen engineer, hardware engineer, niin jotta me voidaan saada se, meidän pitää kuten esimerkiksi train, niin meidän pitää levelaa esimerkiksi Noob Ownerton, jota me ei tehdä, niin meidän pitää tehdä, tässä on niinku maksimi 6, niin meidän pitää maksimoida leveli coder, writer, designer, sound engineer, sitten tulee producer, director ja sitten tulee se hardware engineer, muistaakseni.
Niche faction, joo, meni pois. Vähän... I nailed it. The work for the pinball job is done. Me voidaan tehdä uusi peli. Itse asiassa mä haluan kehittää mun tyyppejä vähän. Me saatiin fantasy. Se tulee olemaan aika hyvä, jos me saataan action RPG tai online RPG toi type. Eiku siis genre. Okei, romance. Romance ei ole muistaakseni hirveän hyvä combination. Jos me saadaan dating ja sitten simulation, me voidaan tehdä peli nimeltä hentai. Romance, joo. Detective. Mä en oo ihan varma, jos toi on hyvä. Mä en oo koskaan saanut tota. Okei, me saatiin fantasy, romance, detective typeja. Okei, ehkä leveletaan. Okei, 40. Okei, tää pystyy saada promotion. You get a promotion. You get a promotion. You get a promotion. Everybody gets a promotion. 34, yes. Yes. Ja. Tehdään peli. Uusi peli nimellä. Ja se on joku... Shooter. Kokeillaan jotakin uutta. Adventure ja detective. En mä halua niinku riskaa sitä, joten mä vaan otan ton robotin, joka on niinku hyvä combination, koska en mä halua käyttää liian paljon rahaa näihin juttuihin. Eiku siis, en mä halua riskeeraa sitä chanssia, että siitä tulisi surkea. Okei, viimeksi me kai käytettiin yhtä tyyppiä. Okei, tee peli. Please tee peli. Please tee peli. Yes. Okei, tää pyytää sound boostia. Nope. Okei. Yes. Robot level has increased it 2. Mitä parempi level, sitä parempia pelejä tulee. Alpha version is now complete. Okay, character design. Käytettiinkö me viimeksi toista? Ihan sama. Okei, se on aika hyvin. Mä vähän ajattelin niinku pelaa mobiilipelejä. Mä en oo löytänyt, mä en oo kuullut mitään muuta paitsi FNAF, mut mun mielestä se on vähän overrated peli, mut jos te haluatte, niin voidaan. Okei. Eli toi beta-versio on valmis. Ehkä Beethoven. Ei, annetaan Mozartille vähän, jotta siitä tulisi kuuro. Toivottavasti se ei ole vielä kuuro, toi Mozart. Siis ei Mozarttia, vaan Mozart. Siis tää tyyppi eikä Mozart. Ei toi tyyppi ole mitenkään liittynyt siihen. Siis, miksi sä ajattelit sit sellaista? Peli on melkein valmis. Okei, se on valmis, eli... joo. Meidän vaan pitää debuggaa nämä jutut. Yes, se on valmis ja me voidaan elää ikuisesti. This game has... Okei, creativity on hyvä. What? Laitaks mä tee Adventure Robot? Mä luulen, että mä laitan Shooter Robot. What? Okay. Adventure Robot. Adroid. Koska get it? Adventure Robot. Adroid. Eikä Android. You get it! Bitch. Just kidding. Okay, why did... Fuck you! Good job. Thank you. Then okay, se on hyvä
Mä en ymmärrä noita, what the heck they did this, niinku te ootte kritiikkoja. Teidän pitää olla professional about this shit. So you don't get to say, what the heck is this? You just say, they need more practice. Niinku tämä nainen. Okay, those aren't great scores, but maybe the players won't mind. Let's hope it sells. Yeah. Ja 10 minä on tullut. Tää on ihan niinku joka video me vaan tehdään yksi peli, koska siis so far se on vaan mennyt silleen. Joten tää contract, vaikka tää. Joo. Okei. Annetaan tämä olla vielä 1-2 minaa, koska... What? Mitä? What? Intrendo teki pelin. The Game Kid. Okei, tää on hyvin tärkeä. Me heti ostetaan lisenssi tälle. A lot of fun games. Protocol, yeah. I like to increase creativity. Oh, hell no. Okei, se on 26. No se on parempi. Siis niinku huonompi kuin viime, mut niinku sentään me päästiin chartteille. Niin, tää kanava, siis niinku ne sketsit, mä tein kai eilen sketsin nimeltä Boiled Dog in the tulevaisuudessa. Tulevaisuuden Boiled Dog, jossa hän itkee siitä, että hän menetti yhden jutun. Yeah. The work for sound effects. Yes. Yeah. Mä haluan vaan ostaa tuon Game Kidin, joka tulee olemaan hyvin tärkeä. Yes. Okei. 2 minaa on jo mennyt. Mun pitää lopettaa tää video tähän, mutta nähdään. Odota, mä siirrän mun naaman tähän. Yes. Nähdään ensi jaksossa. Heippa!